Tervetuloa tänne Timpurilta talon YouTube-kanavalle. Tänään me muun muassa asennetaan ladon ovea, mutta ei muuta kuin intro pari. Sanoisin, että tää lähtee tästä ensimmäisen. Onks tää se latoovi nyt sitten? Pirun komea kuvio. Täällä on todennäköisesti noin kiskot tolla. No niin, kannetaan mirrorlaini. Ikkunalehdet vielä sisälle, niin päästään tänään asentamaan ne paikalle. Että saattoi tietenkin tämmönen sadekeli kantohommia, mutta aina ei voi valita säätä. Onneksi sisällä on lämmin ja kuiva. Onko tää noin? Maanantai. On muuten törkeen makea ladovi. Sopii hyvin tuo haapa. Mutta ainakaan asennusohjeet ei tarvitse pitkään etsiä, kun ne on paketoitu tänne. Nyt avataan nää pahvipaketit ainakin, että mikäli on tullut vähän pintaa vettä, niin saadaan ainakin toi märät pahvit ympäriltä pois. Että on nyt aika hyvin pysynyt kuivana. Ladonovi nimitys tulee nimenomaan siitä, että tää toimintaperiaate on samalla tavalla kuin ladonovissa. Että sitten ne kulkee tossa yläpuolella kiskolla. Me ollaan tonne seinään laitettu pari ylimääräistä lautaa tukemaan sitä, että saadaan se kisko sinne sitten asennettua. Ja kiskohan on noissa jossain pahvilaatikoissa sitten. Laitetaan tähän kohtaan, kun niillä löytyy Instagram-tili, niin Mirrorlaini Oy. Sieltä voitte käydä tsekkaamassa niitä tuotteita lisää. Tätä mä kyllä odotan innolla, että ladonovista kokemusta vaan se, mitä meillä on mökillä vanha semmonen lato kautta suuli, niin sen ovea kun on joutunut siellä korjailemaan, niin katsotaan onks tää kuinka sitten toiminnaltaan samanlainen. Että wow! Nyt kun ei ole ikin tullut aikaisemmin asennettua Mirrorlaini tuotteita, niin pitää sen takia tsekata käyttöohjeet vähän pykälää verran tarkemmin. Tosissaan vähän etukäteen säikähdin, että minkälainen tuo asennus on, mutta tää on kuitenkin hyvin yksinkertainen. Tää on samalla tyylillä nähtävästi asennus, mitä esimerkiksi asennetaan liukuovikaapistoihin. Eli tuossa on ylä- ja alakisko, ne on samantyylisiä. Ja sit sinne tulee stopparit ja samalla tavalla nuo lasien säädöt, että rullaa säädetään tuolta alapuolelta. Että saa sitä säädettyä, miten se kulkee. Eli tää on helppo homma. Koska meidän huonekorkeus on todella tiukka, niin joudutaan asennuksen kanssa katsomaan vähän tarkemmin sitten. Eli ohjeessa ensimmäinen kohta on pyörien asennus. Hyvän näköisen. No ja ton täältä läpi. Millisellä avaimella ja koska meillä tulee sen verran tiukka sovite tästä, niin meidän pitää ottaa 5 senttiä tästä oven alalaidasta pois, jotta me saadaan tämä mahutettua tänne tilaa. Vedetään tähän pikku suojateipit, että se ei niin herkästi sitten naarmuutu. Sitten kun saadaan tuohon sahauskohdan päälle myöskin teippi, niin se myöskin estää, ettei se niin helposti lähde repeytymään. Mikäli teillä on joku paneelisahaus, joka ei saa yhtään repiin, niin esimerkiksi pelkästään maalariteipin laittaminen se sahauskohdan päälle, niin vähentää sitä repeämisen riskiä. Viimeisen kerran tarkastus, koska tästä ei ole paluuta. En mittaan laserilla. Hiukan jännittää. Harvemmin on tämmöisessä tilanteessa ollut muuta kuin joka työmaa. Ja taas sitä ollaan. We'll be right back.
Tarkasta taas tästä, että repikö yhtä. Ei. Teippitemppu onnistu. Meidän ei vielä tarvitse ostaa uutta ovea asiakkaalle. Nyt koska me 5 senttiä otettiin tosta, niin nythän kaikki nämä mitat, joita täällä on, meidän pitää niistä ottaa 5 senttiä alaspäin. Eli kiskoasennuskorkeus tulee olla huoneen lattiasta kiskon keskellä oleviin reikiin. Niin nyt me laitetaan sitten se, onko tuossa terävä kynä? Ei oo. 2, 1, 2. Sitten vedetään meille esiporausreikä tänne. Asennusholkkia. Vatupassilla on loput paikalla ja siinä. Meillä on siis tonne taakse laitettu koko matkalti tuentalaudat, jotta nämä sitten kaikki kiinnikkeet osuu lisäksi osittain runkoon, mutta myöskin, että tuon paneelin alla on vielä rimatsit siinä kohdassa, jotta se ei sitten tuu ikinä ainakaan sen takia alas. Jotta se ei sitten ikinä ainakaan normaalilla käytöllä tuu sieltä alas. Tuossa olisi ollut, että olisi pitänyt laittaa ennen näitä stopparit, mutta kun ei vielä tiedetä, mihin kohtaan me halutaan ove stoppaavan, niin nyt laitetaan tuo ovi paikalle ja sen jälkeen asennetaan tuonne päätyihin stopparit. Reunastopparit on tämmöiset, jos on tämmöiset pikkukumitatit, jotka sitten stoppaa tämän liikkumisen, niin nämä tietenkin laitetaan päihin. Ja hidastimen asennus. Liutaan ovi ääriasentoon vasemmalle. Aseta vastakappaleet kärkihidastimen liikkuvan osan sisään ja merkkaa asennuskohta oveen. Kiinnitä vastakappaleen oveen mukana tulleilla ruuveilla. Viritä hidastimen käyttövalmiiksi liuuttamalla hidastimen liippuva osa oikealle. Sitten periaatteessa lattarauda voi olla kummin päin vaan, mutta noi hidastimet voi vaan olla toistepäin. Ainakin tää liukkuu todella herkästi. Varmasti pysy. Noista. Tätä ei ammuta vielä. Ennen kuin joku sanoo, että minkä takia se tulee ylittyä sieltä reunasta, niin niin on tarkoituskin. Me halutaan pienet sirot listat tänne nurkan taakse vaan, että muuten me jouduttais vetää semmoset isot kulmalistat. Tällä tavalla päästään pienemmällä ja nätillä listalla. Tää kulma on se tärkein, tää jää näkyviin. Ja toi. Onks siin hyvä? Onks siin hyvä?
Kuka jäi tähän yöksi? Vapaaehtoisia. Liimat pursutetaan paikalleen. Ja taas sama juttu, käytetään tätä tippo-ideaa, että mikäli rakenteet elää, niin nyt noi pääsee niinku joustamaan siitä ja liikkumaan. Mutta jos on yhtäjaksoisesti, niin silloin se on hankala lähteä elämään sitten näiden liimauskohtien. Niin. Kuten takassa monesti tehdään tänä päivänä takkoihin ja myöskin kun laitetaan laatat, niin nyt vedetään semmoisella liimamassalla ja ihan tippoja vaan. Menette koputtelemaan tuommoista uutta takkaa, niin laattoja, niin siellä saattaa hyvin paljon tuntua, että olisi kopoja, mutta syy on siinä, että siellä on semmoisella liimamassalla laitettu kaikkikin. Onko se ok, jos mä täältä täräytän? Nyt asennetaan Mirrolainen liukulasi ovi tähän paikalle ja me aikaisemmin asennettiin eilen tonne smyykit. Ne on vedetty liimalla ja viimeistelynä alaimella sinne sama. Meillä on ylhäällä mäntylauta siinä. Aluksi me laitettiin tosissaan tuo yläkisko tonne paikalle ja seuraavaksi laitetaan se alakisko. Tuo on aika hyvä, kun täällä on ohjeessa kuitenkin tosi selkeästi, että vaihe yksi, kiinnitä kisko kattoon haluamalla kohdalle. Ja sen jälkeen siitä linjasta sisääpäin 7 mm, niin siinä tulee tuo alakiskon paikka. Sen jälkeen me ruvetaan asentamaan noin stopparit ja sitten meillä on 2 liukulasia ovelta nostetaan paikalle. Tämä on aika yksinkertaista ja simppeliä. Jos olette joskus kasannut liukuovikaapistoon, niin käytännössä tämä on samalla mekanismilla toimii tämä. Nyt tässä on se, että tämä pitää olla 7 mm. Mulla on nyt näitä palikoita tässä. Jos tällä kattoo se ja sitten lähtee niinku toisesta päästä painamaan sitä kiinni. Käännäpä ympäri. Täällä on. Älä ota sieltä pois vielä. Noin. Sitten käännetään ympäri, mutta älä ota niitä vielä. Silleen, että tää pää laitetaan aluksi alas ja sä pidät sitä ylhäällä. Meillä on nyt 2-3 milliä välikepalasta ja tuossa on milli toi, joka tulee tuosta yli. Ja sillä linjaan tämän pään paikalle. Pidä sitä niin kuin milli tuosta pielestä ja sitten pidä sitä päätä niin kuin siinä oikeassa linjassa. Onko siinä? Joo. Otetaan täältä. Tää onnistuu yksikin asentaa, mutta kahdesta otetaan huomattavasti helpompaa. Noin. Ja sitten painat se siitä. Nyt vaan sit kaikki kattoo, ettei kukaan astu tämän listan päälle. Loistavaa. Sen jälkeen katsotaan noin stopparit. Tämähän nyt on se meidän etureuna. Nostetaan toi yläpäätä tuonne paikalleen. Työnnetään se tuonne ihan pohjaan asti. Selkeä liuutetaan alapää tuohon kiskoon silleen, että nämä renkaat tulee tuohon kiskon kohdalle. Nostiko tarpeeksi renkaita? Ei ainakaan täältä päin. En nostanut täältä päästä. Noin. Nyt se pysyy siinä. Ei se koko ajan menee vaan paremmin mitä alaspäin tota ottaa. Kato. Se vaan kato oli niin piukka, että se oli niinku just. Nyt vaan tota puolta vielä alaspäin. Nyt me säädetään, koska tää on tämän puolen ovi. Niin se
Sano mulle, milloin se on tasan tuolta. Nyt. Vielä linainen. Häp. Ei ku, ootappa kun mä en näe. Tää on siisti toi stoppari kyllä. Tää on nyt vähän kauemmaksi, ne ei tarvitse potkia sit noita. Nyt sit sama juttu, voi reilusti ruvata noita alaspäin. Sitten, tarvitseeko sitä vielä säätää sitä toista ovea? Joo, toi taaempi se sun puoleisempi ovi. Pitäisi saada sitä perää nostettua aika hyvän matkaa ylöspäin. Ylöspäin? Onko hyvä? Oh, nyt on hyvä. Kalustajasetäjältä sanoi, että ne laittaa ton listan, kun tulee samaa mustaa, mitä nämä nyt jos myykit. Niin meidän osuushan on nyt siinä. Kyllä vain. Kiitos kaikille, että katsoit tämän videon tänne loppuun asti. Me nähdään taas ensi viikolla seuraavien projektien parissa. Ei muuta kuin hyvät viikonloput.